Terve, terve. No niin, kuuluuko? Kuuluu. Kuka soittaa? Se on tuosta kaupungilta, tää Jami, niin anteeksi tätä myöhäistä ajankohtaa, mutta onko tässä niin aikuisten viihdepalvelu? Ei oo. Ai ei. Ei. Ei, kun mä ajattelin kohta sitä teidän pihalla, että tulisit sua jyystämään. Joo, ei oo. No, sattuuhan tätä. No heippa. Hei, oota. Niin. Niin, halusin vaan tietää, että miten iso muna sulla? Se on kuule kohtalainen. Kohtalainen? Ei oo kukaan valittanut tähän mennessä. Ei oo valittanut kukaan tähän mennessä? Ei oo. Jotkut sanoo, että liiankin iso. Jotkut sanoo, että iso? Niin. Se on hieno. Että on pitänyt panna vesirinkelit kuule tuohon tyveen, ettei mä liian syvälle. Anteeksi, voitko toista? Että on pitänyt panna vesirinkelit tuohon tyveen, ettei mä liian syvälle. Se on aika hyvä juttu. Se on hyvä konsti. Ja sitten kun ne syöt ne rinkelit vielä kahvin kanssa, niin nautinto on täydellinen. Oho, sehän sitten aika samanlaisia veikkoja kuin meikäläinen. No joo, montako rinkeliä siellä käytät? 2. Minulla on 3. 3? Joo, 3. Voi herra, se on sitten aika monen. On. Joo, no ei tässä sitten mitään. Mä kyllä. No, koitahan pärjätä. Joo, samat sanat. Joo, ei. Mitä vittu?